Moi, Pancho Villa, amarillo, no se dice, ei sanota Pancho Villa, ei ole mikä Villa, se on Villa, Villa. Ah, ja nyt tulee tämä, perusongelma aina, kun kysymys on, miten lausutaan oikeasti espanjaksi. Siis tämä kaksoisä, no ennen kaikkea tämä on, mitä kirjassa lukee, lue täällä, kato mitä lukee täällä. Tämä on, mitä lukee, miten lausutaan se kaksois L espanjaksi, okei? Tämä on se virallinen tieto, tämä on, mitä tulee aina teidän tekstikirjassa ja kaikki, hyvä niin. Mutta, kuten aina, se todellisuus ei välttämättä ole ihan noin vaan. Eli aika usein espanjaksi suuri osa espanjankielisiä me olemme jeistas. Mitä toi tarkoittaa? Että tämä kaksoisääli ja se y ja vokaali lausutaan ihan samalla tavalla. Eli toisin sanoen tämä seti, huomaako tämä seti? Tämä lausunto on sama kuin tämä setti. Suuri osa. Eli ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Hyvä. Nyt sinä, varmaan jossakin siellä sun kirjassa joku opettaja kerro sulle, no ei ihan. Tämä ylä on ja, je, ji, jo, ju, mutta tämä toinen, miksi on se kaksois L plus se vokaali, on vähän niin kuin ja, je, ji, jo, ju. Pikkusen noin, mutta suuri osa puhuja sanovat pelkä samalla, lausuvat ihan sama. Se ääni on sama. So, ei tarvitse tehdä suuri tarina. Ja, je, jo, ju, ja se on hoidettu. Se on noin. Se on melkein niin kuin se, no siinä kun sä näin, mitä lukee, mitä mä kirjoitan, no, tämä, mitä lukee yleensä kirjoissa, se ohje, miten lausutaan, se on tämä. Eli sä niin kuin LJ suomeksi, no. Mutta se, mitä tulee tapahtuma kiinni, ja tämä on aika usein, kun kysymys on espanjan kieli, että se riippuu, mistä alueelta se puhuja on. Ja kuten aina muista, että sun kaveri esimerkiksi on Argentiinassa tai Uruguay, hän tulee lausumaan aika pitkälle tällä tavalla. Esimerkiksi minun nimi. Me llamo Miguel. Huomaako me ja, llamo Miguel. Jos haluaa semmoinen vähän hienompi, me llamo Miguel. Mutta eikä kuka, hyvin vähän sitä, hyvin vähän niin puhuja sanoo llamo. Sano llamo. Mutta se, mitä tulee olemaan se Argentiina, sanoma se argentinalainen, se uruguaylainen, on suurin piirtein me chamo Miguel, vähän niin kuin chamo. Ja tämä on semmoinen tyypillinen Uruguay Argentiina. Siellä on siellä muita alueita, joillakin on tämä tyyli, mutta etenkin tämä. Se on helppo tunnistaa silloin, kun Messi puhuu espanjan, jos sä kuuntelee aina tämä tapa. Kun hän sanoo esimerkiksi, että sata vettä, hän sanoo llueve, llueve. No dice llueve, ei sano llueve niin kuin minä sanoisin, suuri osa espanjankielisiä. Hän sanoo llueve. Ja se minä-pronomini, hän ei sano jo, hän sanoi, jo, suurin piirtein. Mä en osaa sanoa niin hyvin niin kuin kunnon argentinalainen tai uruguaylainen, mutta suurin piirtein noin. Eli nämä ihmiset, jos joku tieltä alueelta, no se tulee sanomaan sinulle, että se lausutaan se kaksois L tällä tavalla, tai se Y tällä tavalla, no sillä tavalla, miten hän uskoo, että se onko hän on sieltä kotoisin ja se on totta ja pitäisi paikansa. Mutta se, mitä on totta, se enemmän, se suurimpi totuus, jo voi sanoa niin, tämä on niin uskontoa, se on se, että lausutan ja, je, ji, jo, ju, ja tämä kutsutaan jeismo, eli toi tarkoittaa, että se lausutaan se kaksois al, niin kuin se olisi y, ja, je, ji, jo, ju, ja je, ji, jo, ju. Okei? Okay? Ja niin kauan kuin sä teet noin, se on hoidettu. Se ei mitään. Se on noin helppo. Ei tarvitse tehdä suuri tarina. Se on pelkä tämä. Ja, je, ji, jo, ju. Hyvä. Eli muista sitten minun kanssa sanoo tortilla, tortilla. Ei tortilla tietysti. Tortilla. Sano myös amarillo, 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 keltainen tai se kaupunki siellä Texasissa tai se ravintola Suomessa. Ja Pancho Villa,
Pancho Villa, Pancho Villa, on tietysti, te tiedätte, että tämä henkilö on hyvin tärkeä meidän historiassa. Ei se ole mikään semmoinen vitsi, hauska hahmo, jolla on hieno iso hattu ja viiksi ja vähän niin kuin joku bandido. Ei, se on äärimmäinen tärkeä. Eli meidän pitäisi tehdä tässä, puhuakin tässä tavernassa Pancho Villasta, joka se on se ravintola tietysti meille Suomessa. Mutta se on erittäin tärkeä historiallinen henkilö meille Latinalais-Amerikka. Se liittyy Meksikon ja 1910 Meksikon vallankumous. Erittäin tärkeä, supertärkeä. Ja sen nimi lausutaan Pancho Villa, joka muuten Pancho ei ole mikään nimi, se on vain lempinimi. Hänen nimi on Francisco, joka sen lisäksi se oli sen nimi, mitä hän keksi itselle. Sillä hänellä on vielä se ihan oma nimi, mutta se on kutsuttu Pancho Villa. Villa, amarillo, tortilla, semmoista, kaksois al. Hei hei, ja muista, tilaa tämä kanava ja kerro kaverille, että täällä puhutaan semmoisia kivuja juttuja. No niin, hei hei.